Moi kaikki! Tää on mun ensimmäinen video, missä mun ääni kuuluu. Ja tää on samalla mun ensimmäinen MSP-video. Ja siis mun tyyppi näyttää tältä ja sen nimi on LPS Toffe. Mä kirjoitan sen nyt tähän ruudulle, niin te näette nyt, että täältä voitte sitten käydä pyytään kaveriksi juttuja. Niin tässä videossa mä vähän vaan, niin kun varmaan, mulla ei oikeastaan ole hirveästi mitään ideaa, mitä mä tekisin tässä videossa. Mutta en tiedä, ehkä keksitään jotain. Mennään vaikka ensin tekemään joku artbookki. Koska siis mä oon ihan aluilla tässä pelissä, mä aloitin eilen. Niin älkää sitten olko kommenteissa siltä, että sä oot ihan hirveän huono MSP:ssä. Mä aloitin eilen pelaamaan. Mutta mä nyt ajattelin tehdä jonkun AB:n. Ja mä siis aloitin pelaamaan varmaan 2019 jo MSP:tä. Et kun joku mun kaveri kertoi siitä, tai en ole varma, että se oli 2020 tai 2019. Kun mä selailin YouTubea ja silloin näin sitten Movie Start videoista. Mä olin silloin, että no minähän totta kai haluan tehdä MSP-tyypin, niin tässä vielä 4 vuoden jälkeen on. 4 tai 3 vuoden. Tai 5 vuoden. Miten aikaa minun nopealla. Ja niin kuin MSP aina, MSP lagi ihan sikana. Niin mä nyt yritän uudestaan laittaa animaation. Olisiko voi. Otan nyt vaan joku semmonen kaihe tässä, sitten näkyy ihan siitä. Voitais tehdä AP vaikka semmoista testetusta, että tavallaan siinä on vähän niinku mainostan mun kanavaa. Et en varsinaisesti niinku mitään tilaajaa kerjää, mutta kuitenkin. Niin mä voin laittaa tähän moi kai pienen säätelyn jälkeen. Ja niin, no voi nyt vitsi. Ja mä en tiedä, mä tykkään enemmän jonkin takia. Mä en todellakaan mitenkään, jos te pelaatte MSP:tä. Niin siis mä oon tykkään tästä ykkösestä jonkin takia enemmän. Varmaan sen takia, kun tää on vähän niinku sen originellinen, kun mä pelasin tätä silloin, kun mä olin paljon pienempi. Ja tässä samalla kun mä teen tätä artbookia, mä voisin vaikka kertoa vähän tästä päivästä. Tänään meillä oli ympään koe koulussa. Laitetaan nimi, vaikka voitte käydä seuraan, jos haluatte. Laitetaan tuohon vielä hymynaama. Okei, se ei näkynyt, mutta ihan sama. Noin. Siinä on nyt mun ensimmäinen artbookki. Ja joo, mä oon vähän laiska tekemään näitä, mutta ei se nyt haittaa. Voitais mennä vielä nopea käymään katsomassa, mitä vaikka Rantachatissa tapahtuu. Ja niin. Mä laitan tänne vaikka on, jos joku näistä sanoo ei, koska mä en vielä tiedä. Niin mä siis sitten blurraan ne tyypit, jotka ei halua näkyä mun YT-videossa. Jos kukaan vastaa. Jos kukaan ei vastaa, niin en mä sitten edes blurraa niitä. Mutta joka tapauksessa musta tuntuu, että tää video alkaa olemaan tältä erää tässä. Mä oon tosi pahoillaan, kun tästä tuli niin lyhyt video. Mä yritän saada mahdollisimman pian, siis kun mun koulussa loma alkaa kohta. Niin mä sit loman aikaan yritän saada tehtyä mahdollisimman paljon videoita YouTubeen, kun mä oon vähän ollut nyt laiska tähän kouluaikaan, kun on ollut niin paljon koulujuttuja. Mutta tältä erää se olisi moikka!